Night. Oh, oh, the strong don't cry. Gonna open up the door when the morning light shines in. The light shines in. Murder. Build it high. Build it high. Gonna build it brick by brick. Stone by stone. It reaches up to the sky. No niin perässä oli. Eipä saa kiinni, kun mä rakenen metsää. Metsään pakeneva roisto. No niin. Mitä sä auto? Juokse. Jummasi vähän autoa. Juokse. Autoa jummaamista joo. Juokse. Mä mennyt Puolaan jo. Mä mennyt Mullakseen myöskin. En mä tiedä, jos tarkoittaa sitä taas. Spirituaalisesti näkee ton äitimaan jossain. Fyysisestikin näkee äitimaan. Metsissä. Se on niin harvinaista oikeesti tavata noita muinaisjumalia. Ei se ole niin harvinaista, mäkin on tavannut. Ehkä se onkin harvinaista, mutta mä oon kokenut sen harvinaisuuden ainakin, että mä oon tavannut äitimaan metsästä jonkun. Muinaisjumalia ja olla henkilössä. Ei tavata miten on. Build it high, gonna build it brick by brick. Mä oon lukenut. Mä oon lukenut niitä kirjoja joskus aikoinaan, kun olin nuori, sen takia mä oon nähnyt äitimaan metsässä. Oon lukenut ja opiskellut ja tehnyt asioita sinne eteen, että on tavannut äitimaan metsässä. Something now. The strong don't cry. Gonna open up the door when the morning light shines in. Light shines in. Gonna build a castle, build a palace, gonna build it high, build it grand, gonna build it 4x4. 4x4 with the hearts and with our hands. Mun auto nyt. Minun auto nyt. Minun auto nyt. Minun auto, mun auto. Mun auto kumminkin. Jos olkoon se mikä vaan, niin se on kumminkin mun auto nyt. Minun auto nyt. Minun auto nyt. Kauheen kolari. Ei se on niin kauheen. En mä pahempiakin kolareja oo vetänyt tässä pelissä. Gonna open up the door when the morning light shines in. Light shines in. I don't care about that. Let's go. Not my problem because I don't do such things. No niin, siitä isketään kuoliaaksi nämä pelihahmot. Swing out right from wrong. The house will still be standing when the world is all but gone. Poliisin etä! Se oli itse puolustusta! Itse puolustusta Se oli itse oli jo. puolustusta! Taas. Ja puolustava itseäni. Kauhean surmatie. Tuli itse puolustusta! Aivan veitsi, auto menee romuläjäksi. Ajetaspas tänne jou. Siihen auto romuksi vaan ja sit kohta posata se auto romuksi niin, että lentää kuuhun saakka kun se räjähtää. Koko Liberty siitä räjähtää ja Nikopelik lentää kuuhun saakka.
eri planeetan kuuhun saakka. Koko Liberty sitten räjähtää kauheessa räjähdyksessä. On vapaa lentämään. Niin lennetään. Joo, nyt lennetään kuuhun saakka, kun Nikopelit räjähtää tuon auto ja sit koko Liberty sitten räjähtää, kun ne räjähtää ja ne räjähtää ja ne räjähtää. Mitä vitsin mä liitän? Minä sekoilen taas tänään. Odottakas hetki, niin mä lopetan sekoilun. Lennetään taas eikä mennyttä. Lennetään taas eikä mennyttä. Mä nyt lentokoneella karkuräjähdystä, kun Liberty sitten räjähtää taivaan tuuleen. Kaikki autot räjähtää Liberty Cityssä samaan aikaan. Liberty Cityssä samaan aikaan siis. Ei se ole poliiseja. Ja nyt on poliiseja. Mitä tappalla poliiseja? Stand with our hands when we step outside into the freeze. We'll not. 3 tähden poliisitakaa. Sinä lensi Nikopeli ympäri joo. Ja sit se vielä kattoo sun muille, että mitä sä oikein selität? No minä puhun tuommoista merenalaista kieltä. Ei nyt ihan. Tällä ehkä. When the light shines in, gonna build the castle, build the palace, gonna build it high, gonna build it brick by brick, brick by brick, every single day. Gonna move into a other country and leave this country behind. No niin, siinä mennään. Siinä mennään, joo. Metsän siimeksessä, ei vaan asfalttiviidakossa. Asfalttiviidakkoon, eksynyt on. Asfalttiviidakkoon. The door when the morning light shines in. The light shines in. Light shines in. The light shines in. When the morning light shines in. Lennä sinne sillan päälle, lennä sinne sillan päälle, lennä sinne sillan päälle, lennä sinne sillan päälle, lennä sinne sillan päälle. Sillan päälle. Ei. Build it high, gonna build it brick by brick, and stone by stone, gonna shoot everyone that comes to my castle. Okay. A different song. A crazy song. An insane song. I mean, never gonna do those lyrics in real life, but the song is funny. Täytyy löytää auto. Oh yeah, tosi kuin veri, tosi kuin vesi, tosi kuin veri, tosi kuin vesi, vaan vitsi. Ha ha ha, ja tönin ihmisiä. Minä olen täysin kuin tönin ihmisiä, jo täysin. K-U, S-I, pää. Tönin ihmisiä huvikseni. Nyt se on vaan videopeleissä sitä niin ihmisiä kuin mikäkin. Tämmönen elefantti tai joku. Let's kill them all in a video game. Hasan Biker meininki. Now, the strong down cry, gonna open up the door when the morning light shines in. Liberty City. Liberty City.
Liberty City. Liberty, the city of liberty. The city of liberty. My English, I'm learning it slowly. I'm slowly learning my English, okay? I will be a good immigrant in America. I will be a good immigrant. I will not do any crimes. And I will do my work like a fine citizen of America. When I move to America. In the United States of America. Into the garden. We live upon this land. Ei näy poliisi! Ei näy poliisin. Just törmäsin tyykin ja poliisien löydän. Villipeli. Vähän nummella autoa. Villivideopeli. Tästä on ainakin karttuja poliisia perässä. En ole kauan sitten kyllä vastaan. Okei, siinä tapahtui surma taas. 2 ihmisen surmattiin kohta. Kyllä ne kohta ne poliisit on tämä Nikopelikin perässä, kun tää Nikopelik tekee joukkomurhia täällä ympäri kaupunki. Joo, siinä on se on Se on niin perässä. joukkomurhia, murhajoukkoja. Ei ihan joukkomurhia, 1 ja 2 ihmisen murha ei voi olla. Varsinkin kun on tehnyt niin pitkä väliajon tauon välissä, niin niitä ei voi laskea. Vetä se auto. Juokse. Se olisi eri, jos surmaisi niinku 10 ihmistä kerrallaan, niin se olisi... Äiti, mä oon juokse. Juokse, äiti, mä oon juokse. Mä menen Puolaan jo. Mä menen Mullakseen juokse. Mä tiedä, että tarkoittaa sitä kautta. Ja. Hyvä, että mä sanoisin. Kun näkee ton, äiti, mä oon jossain. Metsässä ja tervehtillä. Se on niin harvinaista ainakin tavata niin noita muunlaista jumalia. Valtava harvinaista. How do I get rid of these fools out of my life, you know? Valtava harvinaista. So that they don't talk to me and I don't talk to them. Maybe I just don't talk to them at all and they will be like, who is this creep? Ainakin niin mä uskon. Who is this creep? He doesn't talk, he's just silent. Silent like a Skyrim character. Mut se jos mä oon kristitty. Who is this creep? Who is this creepy man who never talks? Yeah, that's how I treat people. Oi vitsi. Good old atheists. A Christian talks to them, so they will be like, what? Semmonen video vaan joskus oli semmoinen ateistit esittää semmoista tiettyä tyyppejä, jos tyypit, kristityt yrittää puuheilla, se on huumori mitä. With the hearts and with our hands. Minun auto nyt. Minun auto nyt. Itke vaan. Se on minun auto nyt. Joo, uskoks vielä. Se on varmasti ihan mitä kova kirjoja lukea kuin minäkin. Mä luen, ajatteleks mä liikaa ihmisiä? Eikä mä luen liian syvälle ihmisiin. Ajattelen liikaa ihmisiä. Ja mä uskon, että yksi tyyppi on tunnaa yhtä kova lukea kirjoja kuin minäkin. Tai ehkä ei. En mä voi tiedä. Mä ajattelen liian positiivisesti ihmisistä. Toisista. Eikö se vaan 14% koko maapallon väestöstä, jotka lukee ollenkaan yhtään mitään, tai siis edes vähän se lukee juttua tässä maailman aikana. Ja se on vaan 14% koko maapallon väestöstä, muut ei lue yhtään mitään.